Eli tämän päivän webinaarissa me Sannan kanssa kerrotaan teille tämmöinen yleisesitys siitä, että mitä tuossa etusivulla on, minkälaisia digitaalisia palveluita siellä on. Tässä on meistä kuvat Sannan kanssa. Sanna on tuossa koiriensa kanssa ja mä taidan olla jossain tuolla luodolla viettämässä kesäiltaa. Tuossa lyhyesti meistä, eli mä toimin tässä Business Plusassa toimitusjohtajana ja Sanna, niin mikä sun rooli siellä MTechissä on? Joo, eli mä toimin tällaisena, mulla on vähän erilaisia rooleja. Mä toimin projektipäällikkönä ja palvelupäällikkönä ja vastaan aika paljon kaikista sellaista asiakkaiden tukiselvittelyistä tuolla ProAgria ja Faba ja Business Plus puolella. Kyllä. Yleismies. Niin. Tai nainen. Ja Sanna on ollut kovasti yhdessä suureksi avuksi ja paljon osaamista Sannalla, niin hän on auttanut tämän etusivun toteutuksessa ja toiminut tässä ohjelmistokehitysprojektissa projektipäällikkönä. No niin, toi webinaari. Business Plusasta ihan lyhyesti teille ihan alkuun, että mikä yritys tämmöinen Business Plus on, niin mä itse kerron siitä aina niin, että se on alustatalousyritys. Se tarkoittaa sitä, että me ollaan rakentamassa tämmöistä Business Plus-alustaa, joka sitten tarjoaa niin kuin erilaisille yhteistyökumppaneille erilaisia liiketoimintamahdollisuuksia, mutta ennen kaikkea me halutaan luoda siis tällaisen johtamisen palveluita, maatilayrityksen johtamisen palveluita keskitetysti niille kaikille suomalaisille maatilayrittäjille, jotka on meidän asiakkaina. Tämän Business Plusan tarina on sellainen, että me ollaan keskitytty ainoastaan maataloustoimialan palveluihin. Meillä on idea, että me tarjotaan tämän meidän verkoston kautta erilaisia tiedolla johtamisen palveluita sekä maatilayrittäjille että sitten Faban ja ProAgria-asiantuntijoille ja sitten meidän kumppaniyrityksille. Meidän missiona eli tämmöisenä isona tavoitteena on tehdä sellaisia palveluita meidän asiakkaille, että he pystyvät hyödyntämään tätä tietoa johtamisessaan niin, että se tiedon hyödyntäminen ja sen käyttö on heidän mielestään helppoa ja siitä on heille varmasti hyötyä. Tämän yrityksen omistaa ProAgria-keskusten liitto ry, meillä on 55% omistusosuus ProAgrialla ja Favalla 45%. Ja me Business Plusana, meidän vastuulla on tuottaa tuonne minun maatilaohjelmistojen etusivu ja sen sisällöt ja sitten me ollaan tehty sopimus MTechin kanssa, joka on käytännössä siis se yritys, joka tarjoaa nämä minun maatilaohjelmistopalvelut. Kun me lähdettiin tätä etusivua rakentamaan, niin me käytiin tällaisen kysymysasettelun kautta niitä asioita läpi, joita me halutaan etusivulla tarjota. Tällaisia kysymyksiä me esitettiin ja sitten me alettiin suunnittelemaan, että minkälainen tuo etusivu on. Että siinä on tällaisia, että kuinka osaan tehdä oikeita päätöksiä. Niin me koetaan se, että tämä maatilan johtamisessa, niin kuin kaikessa yritystoiminnassa, niin se päätösten oikeellisuus ja oikea-aikaisuus ja se, että ne perustuu niin kuin dataan ja oikeanlaisiin tietoihin, on tosi tärkeitä. Ja sitä varten me halutaan tuottaa tänne sivustolle maatilajohtamisessa tärkeää dataa. Sitten toinen asia on tietenkin, että yrittäjän pitää tietää, missä hänen yrityksensä menee, eli kuinka hyvin yritys on menestynyt suhteessa esimerkiksi viiteryhmäänsä, mikä on ne keskeiset tunnusluvut, joita yrittäjän kannattaa seurata omassa yritystoiminnassaan. Sitten entistä useammalle, ja meille on tärkeää se itsensä kehittäminen, oman osaamisensa kehittäminen. Me halutaan tuottaa tänne sellaista sisältöä, joka luo uutta osaamista yrittäjälle, uusia kyvykkyyksiä, tehdä asioita oikein. Ja sen takia tuolta löytyy jatkossa sitten erilaisia verkkokursseja, webinaareja, itseopiskelumateriaaleja ja niin edespäin. Sitten uuden tiedon, semmoisen ajankohtaisen tiedon jakaminen tuolla sivustolla on kanssa tosi tärkeää. Meidän ajatuksena on jatkossa tuottaa asiantuntijoiden kirjoittamia artikkeleita asiantuntijoille, eli
me aina sopiva oikeana ajankohtana, niin tuotetaan juuri siihen hetkeen kiinnostavaa sisältöä. Esimerkiksi tässä viljelykaudella, niin näihin viljelykauteen liittyviä artikkeleita ja podcasteja ja videomateriaaleja. Sitten yhä useampi maatila on sellainen, että se työllistää, joten tarvitaan myös tällaisia johtamisen digitaalisia työvälineitä, erilaisia kalentereita, tehtävälistoja, suunnitteluvälineistöä, joilla pystytään niin kuin iso maatila ja sen eri palvelut ja toiminnot sitten kattamaan ja huolehtimaan siitä, että asiat tehdään oikealla tavalla oikeassa järjestyksessä. Maatilan ilmastoystävällisyys on hyvin tärkeä asia ja me halutaan jatkossa tuoda tänne tämmöisiä hiilijalanjälkilaskureita, joilla pystytään sitä maatilan hiilijalanjälkeä seuraamaan ja luomaan myös sellaisia ratkaisuja, joilla pystytään sitten tekemään nyt oikeita päätöksiä hiilijalanjäljen pienentämiseksi. Ja sitten lopuksi tietenkin me halutaan luoda sellaisia palveluita, jotka helpottaa yrittäjien välistä verkostoitumista ja sen takia me tuodaan sinne erilaista sosiaalista mediaa, keskustelupalstoja ja niin edespäin. Meidän kohderyhmänä on keskeisesti maatilayrittäjät, sitten Faban ja Proagrian asiantuntijat, sitten kumppaniyritykset, jotka on siis maatila-alan, maataloustoimialan yrityksiä, joiden kanssa me tehdään yhteistyötä, unohtamatta sitten myöskään noita tutkijoita. Eli me halutaan myös luoda sidoksia ja yhteistyötä erilaisiin suomalaisiin maataloustoimialan tutkimusorganisaatioihin. Meidän tavoitteena on se, että tätä etusivua käyttää jatkossa kaikki maatilayrittäjät Suomessa, joilla on Y-tunnus. Me halutaan laajentaa. Minun maatilahan on perinteisesti ollut lähinnä maitotilojen ja kasviviljelijöiden palvelupaikka, mutta nyt tämän uudistuksen kautta niin me toivotaan, että me tavoitetaan myös kasvihuoneviljelijät, hevostilat, mansikaviljelijät, ihakaritilaiset ja niin edespäin. Eli kaikki suomalaiset maatilayrittäjät jatkossa käyttäisivät tätä meidän uutta etusivua ja siihen rakennettuja palveluita. Etusivu on ehdottomasti maksuton ja tätä me halutaan korostaa. Tämän palvelun käyttö ei maksa maatilayrittäjille mitään, eikä tämän etusivun käyttäminen edellytä minun maatilaohjelmistomoduulien ostoa. Olette varmaankin huomannut, että kun olette kirjautunut minun maatilaan, niin sinne ilmestyi tällainen ensimmäisenä vastaan tällainen Business Plusan ota käyttöön sivu. Eli niin tässä on nyt kuvauksia, ennen kuin on hyväksynyt ne Business Plus käyttöehdot, niin näkyy tällaisia kuvauksia, että mitä näissä tässä ensimmäisen version toimintoruuduissa on. Ja sitten ne näkyy tämä etusivun yläkuva ja sitten kun klikkaa tästä ota käyttöön painikkeesta, niin tulee käyttöehdot hyväksyttäväksi ja jos ne hyväksyy, niin aukeaa toi itse etusivu. Ja sitten jos ei niitä hyväksy, niin palautuu takaisin tähän tälle etusivulle. Mä näytin tämän teille kuvana, kun mulla ei ole sellaista ihan oikeaa tilaa, kenenkä tiedolla nyt voisi tuosta toimintoa itse ohjelmassa näyttää. Ja sen jälkeen sitten, kun ollaan päästy tai hyväksytty ehdot, eli aukeaa tämä etusivu. Ja etusivuhan löytyy tämän B-plus-talopainikkeen kautta, ja se minun maatilan entinen etusivu löytyy myös sieltä vielä toistaiseksi, mistä löytyy niitä eläinhälytyksiä ja valioKB-mittareita, että se on siellä vielä edelleenkin olemassa. Mutta tämä on nyt sitten tosiaan se ensimmäinen sivu, kun on ehdot hyväksynyt, niin mikä aukeaa minun maatilassa. Me ollaan nyt tässä demoympäristössä, niin täällä näkyy tällaisia keksittyjä tiloja. Eli tuossa, sitten jos mennään käydään nämä toiminnot läpi, mitä täällä on, niin täällä ensimmäisenä tässä kuvan päällä näkyy näitä tällaisia erilaisia kennoja, missä on kaikkien meidän yritysten kotisivuille linkit. Tuolla keskellä on Business Plussa, jos haluaa lukea Business Plussasta vähän enemmän, mitä se on, niin sieltä takaa löytyy. Sitten täällä on myös pikalinkit Naudan etusivulle ja Visun etusivulle ja Vakan etusivulle. Ja sitten täällä on myös Lähitapiolan maatilavakuutussivustoille linkit.
Sitten täällä näkyy tällaisia erilaisia toimintoja. Jos vaikka aloitetaan ensimmäisen tästä tärkeät päivämäärät toimintoruudusta, eli siellä on nyt ProAgrian maatalouskalenteri, joka tähän asti on ollut vain paperisena versiona, niin on tuotu tähän sähköiseksi versioksi. Eli ProAgria ylläpitää tätä kalenteria, että tänne tuodaan kaikkea tärkeitä viikkomuistiinpanoja. Mä oon nyt itse lisännyt tänne tällainen veroilmoitus valmiina muistiinpanon. Eli silloin siellä tulee päivämäärä, mihinkä päivään se kohdistuu. Ja sitten tänne pystyy käyttäjä itse lisäämään muistiinpano, jos haluaa jotain lisätä tähän viikkomuistiinpanoon jotain huomioita ylös, niin ne voi tuohon lisätä. Olen pahoillani, tämä demoympäristö on pikkasen hitaampi kuin tuo oikea tuotantoversio, niin ei enää näin kauan lataa normaalisti. Sitten täällä on myös lisätty pari tällaista päiväkohtaista huomiota. Ja näihin päiväkohtaisiin huomioihin on tuotu lisäksi se, että jos sen haluaa lähettää tästä omaan sähköpostiin, tähän tulee normaalisti automaattisesti käyttäjän oma sähköposti, niin se voi lähettää sinne ja sitten sitä kautta tallentaa vaikka sellaiseen kalenteriin, mitä päivittäin käyttää. Sitten täällä on myös lue lisää linkkiä, eli pääsee sen kyseisen tapahtuman omalle sivulle, jos sellainen löytyy. Sitten täältä löytyy tapahtumia, erilaisia tapahtumia, mitä tässä tällä viikolla nyt ei ole, mutta kun valitsee tuolta kaikki, niin näkee tuleviakin tapahtumia. Eli siellä on äpyliähvääri Lappalassa ja lypsikit livenä Kalajoella on tulossa. Ja nämä saa myös siirrettyä omaan kalenterin muistiin, jos haluaa. Sitten täältä löytyy tällainen ajankohtaista ja uutiset. Eli ajankohtaisosiossa on tällä hetkellä ProAgrian, Faban ja MTEKin ajankohtaisia uutisia, mitä haluaa kertoa kaikille asiakkaille, niin täältä löytyy niitä ja myös linkit sen tapahtuman sivulle. Sitten täältä löytyy tuo maaseudun tulevaisuuden uutisfiidi, josta pääsee nopeasti pääuutisia lukemaan. Sitten täällä on toi mittaristot-osio. Eli tässä näkyy erilaisia, mä voisin itse asiassa hypätä tuonne toiselle puolelle nyt, niin näette ehkä vähän paremmin kuin tuolla testikarjalla, ei niitä oikein hirveästi ole näkyvissä. Eli tässä on myös keksittyä dataa, ettei kannata ihmetellä näitä tuloksia sen tarkemmin, että ne on vain esimerkkejä. Eli erilaisia tunnuslukuja tähän tuotu teille näkyville, jonka perusteella voitte sitten katsoa, että ahaa, että verrattuna muuhun maahan tilanteeni on erittäin hyvä, ihan ok, tai jotain parannettavaa olisi tuo punainen väri tuolla. Ja täällä on sitten valittavissa tällä hetkellä aika monta erilaista mittaria, eli on noin Valion KPI-avaimet, niitä pystyy näkyviin valitsemaan ihan tällä painiketta siirtämällä. Ja sitten täällä löytyy kasvintuotannon KPI-mittareita. Tästä valitaan, mitä kasvia tai halutaan tarkastella. Sitten täällä on ProAgrian tilakunnon mittareita, Faban lisääntymispuolen mittareita, eläinainekseen, eli NTM ja hiehojen odotusarvoa. Sitten on sorkkaterveys mittari ja sitten on tällainen uusi kustannuspuntarimittari. Ja värit tosiaan kertoo jokaiselle, että millä tasolla oma tila on menossa. Sitten täältä löytyy dokumenttipankki. Tässähän nyt on kaksi eri versiota, eli on se kaikille näkyvä ilmaisversio, josta pystyy esimerkiksi oman asiantuntijan lisäämiä tiedostoja lukemaan, mutta ei sen enempää pystykään siellä tekemään, että sitten on tämä plus-versio, jonka LähiTapiola tarjoaa omille asiakkailleen ilmaiseksi tämän vuoden. Mutta täällä on sitten enemmän toimintoja, eli jota tullaan sitten myöhemmin seuraavissa webinaareissa käymään vähän tarkemmin läpi, mutta niin kuin huomaatte, täällä on erilaisia tiedostoja lisätty tänne kansioihin. Tuo numero aina kertoo, että montako
tiedostoa missäkin kansiossa on. Sitten on tämä oma kansio, jossa näkyy tuollainen lukituspainike, eli se on kansio, joka on lukittavissa kaikilta muilta. Esimerkiksi oma asiantuntija ei pääse sinne mitään lisäämään, eikä myöskään näe, mitä siellä on. Ja sitten siellä on myös tuollainen tähtimerkintä, joka kertoo, että siellä on nyt joku uusi tiedosto lisätty. Eli esimerkiksi jos joku teidän asiantuntija lisäisi teille tiedoston tuonne, niin te helposti löytäisitte sen tuolta kautta. Ja tiedostoille pystyy tosiaan lisäämään täältä infopainikkeen kautta erääntymispäivämääriä, eli jos haluaa itseään muistuttaa siitä, että joku tietty dokumentti, vaikka nuohoustodistus pitää uusia, niin sen voi lisätä sen päivämäärän. Ne tiedostot ei mihinkään sieltä poistu, vaan ne tuodaan erääntymispäivämäärän jälkeen, vaan ne tuodaan sitten tuohon listalle näkyviin. Sitten täällä on LähiTapiolan asiakkaille näkyy tämä LähiTapiola-toimintoruutu, jossa on yleinen LähiTapiolan tällainen mainos ja sitten siellä on kerrottu sellaisia tavallaan koostetietoja, mitä LähiTapiolalle on heidän asiakkaistaan lähetetty. Ja sitten siellä on myös mahdollisuus sitä kautta ottaa toi dokumenttipankin lisenssi. Sitten täältä löytyy nämä tällaiset hälytykset tämän kellon takaa. Eli kun täällä toimintoruudussa näkyy näitä tällaisia kellonkuvia, niin niitä klikkaamalla pystyy lisäämään hälytyksen tänne osioon tai oikeastaan huomautukset. Ja sitten se sitten aina esimerkiksi näistä tapahtumista noin pari viikkoa aikaisemmin ilmoittaa täällä, että huomaathan, että siellä on tulossa hyvä tapahtuma. Tai sitten jos haluaa näistä mittareista, niin se ilmoittaa sen, että jos joku mittari on muuttunut esimerkiksi vihreästä keltaiselle, niin se tuo teille huomautuksen, että jos asialle halutaan jotain tehdä. Eli siellä nyt näkyy pari ja niitä voi sitten klikkailla tuosta pois näkyvistä. Sitten täällä on tällainen mitä uutta palvelussa. Tänne voidaan, täällä nyt on ihan tällaista keksittyä tällä hetkellä, mutta tämän tarkoitus on se, että tänne voidaan tuoda esimerkiksi, jos tänne etusivulle nyt jatkossa on tuotu vaikka joku uusi toimintoruutu, niin siitä voidaan kertoa tässä tarkemmin. Tai jos yleensäkin minun maatilassa on jotain uutta, niin täällä voidaan myös kertoa siitä, että ne löytyy helposti koostetusti täältä. Sitten täällä on tämä asiantuntijani painike. Eli täältä löytyy kaikki teidän yritykseen liitetyt Faban ja ProAgrian asiantuntijat. Sieltä pystyy, jos käyttää minun maatila mobiililaitteessa, niin pystyy soittamaan suoraan asiantuntijalle tai sitten lähettämään sähköpostia. Ja sitten täällä on vielä, jos huomaa, että eihän tässä ole sen, mä haluaisin jonkun tietyn asiantuntijan yhteystiedot löytää, mutta sitä ei juuri nyt minun tilaan ole suoraan kytketty, niin täältä löytyy linkit myös Faban ja ProAgrian asiantuntijahakusivuille. Eli sieltä löytyy sitten vielä lisää niitä asiantuntijoita. Eli tällainen oli nämä nyt ensimmäisen version toiminnot tässä, ja näitähän tässä meillä koko ajan kehitetään tänne lisää, eli tulee vielä lisää kaikkea mielenkiintoisia toimintoja tänne etusivulle. Täältä löytyy sitten vielä vanha Business Plus, eli se mikä aikaisemmin on ollut olemassa, niin tuolta löytyy linkki sinne. Ja näistä mittareista tosiaan klikkaamalla pääsee eteenpäin. Esimerkiksi näistä Valion mittareista pääsee sinne Valion KPI-mittaristoon, mikä on tuolla minun maatilan sisällä myös.